Mingon Finlandin tehdas sijaitsee Ylöjärvellä. Olemme osa irlantilaista Mingon Group-yritystä. Mingon Finland on alansa markkinajohtaja. Asiakkaitamme ovat kotimaiset ja globaalit rakennusyhtiöt, vesi- ja lämpökaivonporauksen yritykset sekä kaivokset. Valmistamme rengasteriä, porakruunuja, uppovasaroita sekä iskunvaimentimia. Räätälöimme myös asiakkaiden tarpeen mukaan tuotteita. Maanporausjärjestelmämme ovat erittäin korkealle jalostettuja 1000 mm toleranssin mukaan valmistettuja tuotteita. Olemme yhteistyössä Duroc Machine Toolsin kanssa etsineet tehokkaat ja riittävän tarkat työstökoneet tuotteillemme. Useimmat työstökoneemme ovat varustettu monilla lisäominaisuuksilla, joita ei ole edes saatu tehtaalta ostettua työstökoneen mukana. Yhdessä Durocin kanssa olemme räätälöineet koneet tarpeisiimme, esimerkiksi lisäakselit työstökoneisiin ja tuotannon aikainen laadunvarmistus. Uusien koneiden automaation avulla olemme saaneet työstöajat jopa 1/3 aikaisemmasta. Ero on huomattava vanhaan menetelmään nähden. Entistä suuremmat ja tehokkaammat koneet mahdollistavat paremman kilpailukyvyn sekä paremman tuotannon läpimenon. Kehitämme koko ajan Durocin kanssa tuotannon automaatiota. Olemme tässä asiassa hyvässä vuoropuhelussa keskenämme ja haemme uusia ratkaisuja tuotannon tehostamiseksi. Olemme saaneet tarvittaessa nopeasti apua ongelmiin ja useasti pystymme ratkaisemaan ne jopa puhelimitse. Työstökoneidemme käyttöaste on pysynyt yli 90%. Tässä kohtaa on tärkeää valita luotettava kumppani, jonka kanssa homma toimii ja pystymme pitämään omille asiakkaillemme lupauksen toimitusajasta. Tehtaallamme on noin 20 Durocin toimittamaa työstökonetta, ja tämä varmasti myös kertoo meidän luottamuksestamme Duroc Machine Toolsin toimintaa kohtaan.